Moi! Terkkuja täältä Intosta. Mun nimi on Pia-Marika Jokela ja mä vastaan täällä Intossa tapahtumista. Meillä on tulossa mahtava kevät. On tulossa paljon erilaisia tapahtumia, jotka auttaa yrityksiä innostumaan ja kehittymään. Tää tila, missä me ollaan nyt tällä hetkellä, on Into Business Breakfastien sään hubi, missä yritykset saa hyvää tietoa asiantuntijoilta ja pääsee yrittämisessään eteenpäin. Tulevana keväänä Into Business Breakfastien teemoina on erityisesti kansainvälisyys ja työnantajabrändin rakentaminen. Meidän kevät lähtee heti räjähtävästi käyntiin markkinointifoorumin yhteisponnisteluin tehdyllä tapahtumalla Tunne ja tarina, eli torstaina 17.1. Jos sä et sinne pääse itse paikalle tai et ole ilmoittautunut mukaan, niin sä voit tulla striimin kautta mukaan. Striimi löytyy Inton YouTubesta. Keväällä on tulossa muutamia isoja tapahtumia, kuten Healthy Kids of Seinäjoki-konferenssi ja Food Business Summit. Ne kokoaa yhteen asiantuntijoita, yrittäjiä ja tutkijoita kehittämään tämän alueen yrityskenttää. Jotkut meidän tapahtumista on suunnattu erityisesti alkaville yrittäjille, esimerkiksi liikeidät, lentoonvalmennus ja startinfot aloittaville yrittäjille. Kasvuyrittäjille meillä on tänä keväänä tulossa muun muassa kansainvälisyyteen panostavia tapahtumia, joissa on saatavilla loistavia kontakteja ympäri maailmaa. Me täällä Intossa odotetaan meidän tapahtumiin osallistumaan noin 1600 ihmistä. Toivottavasti sä oot yksi niistä. Jos sä haluat ilmoittautua meidän tapahtumiin, tee se tuolta. Ai niin, mun piti tulla vielä mainitsemaan tästä swingitilasta. Tää on yksi niistä upeista tiloista, mitä me täällä Framilla käytetään meidän tapahtumiin. Toivottavasti me nähdään sut täällä.